Moikka! Tänään tehdään suklaakakkua ja kaademuma vaahtaa tämmöisen hienon sydänvuokaan. Ja mulla on täällä vuoka voideltu, korppiohot valmiina ja pienet napautukset vielä, niin saadaan ylimääräiset korppiohot pois. Ja nyt tää on valmis leivontaa varten. Nyt on sokerit ja kananmunat vaahdotettu tänne valmiiksi. Tänne on kuohkea, hyvä paksu vaahto. Tää on vähän sellainen, että mitä pidempään jaksatte vaahdottaa, niin se parempi tästä kakusta tulee. Tässä vaiheessa lisätään kuiva-aineet. Mulla on tää kaakaojauheet, vehnäjauheet, leiminjauheet, kaikki mukana. Pienissä erissä ei tarvitse hirveästi enää vatkata tässä, vaan nimenomaan sekoittaa, ettei tule sitkoa tuohon jauhoon. Aina kun teillä on kaakaojauhetta mukana näissä kuiva-aineseoksissa, helposti jää semmoisiin pieniin paakkuihin. Sen voi siivilöidä. Tai sitten tässä samalla kun sekoitatte, niin vähän tästä lastan reunalla painaa tuota kulhon reunaa vasten, niin nätisti se kaakaopallo sitten avautuu ja tulee tasainen kaunis ruskea taikina. Sitten me lisätään joukkoon margariini ja maito. Ja tätä lisätään nimenomaan loppuvaiheessa ja kevyt sekoitus tämän lisäämisen aikana. Sitten laitetaan kakkutaikina tänne vuokaan. Ja pidetään uunin lämpötilan 175 astetta. Kaikissa leivonaisissa, missä on mukana suklaata, niin älkää käyttääkö kovia lämpötiloja, koska sukla palaa ja maku muuttuu vähän kitkeräksi kovissa lämpötiloissa. 175 on erittäin hyvä lämpötila tämmöisille suklaapohjaisille leivonaisille. Noin, kakku uuniin, noin puoli tuntia ja sen jälkeen päästään jatkaa tätä kakuvalmistusta. Nyt me otettiin kakku uunista, sen jälkeen mä vielä huuhdon tämän vuuan huolellisesti ja kuivasin, laitan takaisin sen tähän. Ja nyt kostutetaan maidolla. Se minkä takia mä huuhdon sen vuuan niin on se, että kun sellaista korppujauhoa, niin tästä tulee kostutuslientä, niin se turha menee vähän ikävän näköiseksi, että annetaan olla se kaunis paistettu pinta siellä pohjalla ja nyt kostutus nätisti tähän pinnalle. Noin, maidolla on kostutettu kakun pinta. Nyt viedään tunniksi jääkaappiin, jonka jälkeen sitten viimeistellään kakku. Sitten koristellaan vielä kakupinta. Mulla on kermavaahtoa, vähän sokeria ja kaademummaa. Kaademummi ja suklaa on hieno yhdistelmä. Ja sitten vielä pinnalle upea lumisade. Eli tomusokerit tuohon vielä, niin tähän kruunaan tämän koko kakun. Noin, nyt mä lähden kahvinkeittoon. Me nähdään huomenna. Moikka moi! To be continued.